Pystytkö hyödyntämään organisaatiosi jo käytössä olevia Microsoft-ratkaisuja ja käyttämään niiden ominaisuuksia yhdessä? Kun organisaatiosi ottaa käyttöön Dynamics 365 Business Central -toiminnanohjausjärjestelmän, voit helposti hyödyntää muita Microsoftin ratkaisuja. Voit esimerkiksi vastaanottaa tarjouksen Outlook-sähköpostilla, muokata tarjousta ja lähettää sen asiakkaalle. Samalla tarjouksen tiedot siirtyvät Business Centralin luoden lisää läpinäkyvyyttä toimintaan. Hyödyntämällä kaikkia organisaatiosi käyttämiä Microsoft-ratkaisuja tehostat liiketoimintaasi ja pysyt digitalisaation kärjessä.